Olen asettanut mansettia noin 2 senttiä niukon yläpuolelle ja löytänyt tässä ATP-pulssi. Nyt aloitan pumpaa. Sitten kun se hävisi ääni, minä aloitan pikkuhiljaa avaamaan. Ja tässä 125 ensimmäiset äänet tulee. Joo, eli olen mitannut ATP ja ATP, otan niistä korkean arvoa, sitten jaan korkean arvoa näistä arvoista ja tuo olkavarsin korkean arvo. Ja sitä saan sitten jonkinlainen tulos. Eli viitearvot oli niin, että 0,9 viittaa jo iskemien, että on sitten hapen puute. Ja ykkönen on semmoinen lähellä ykköstä on ihanteellinen tilanne ja 1,34 on sitten tuo mediaskleroosi.